näin komian veistopiiluterän. On aika hyvä kuntoinen. Jaha, pitäisikö meidän ottaa pieni katsaus tuonne pihalle, että missä siellä tällä hetkellä mennään ja miltä nuot kasvimaat ja puutarhat näyttää. Olen kyllä äärimmäisen tyytyväinen tähän, että minkälainen tästä entisen saunan ja tulevan pikkuverstaan ovesta tuli, että siinä on oikein kiva tommonen tasainen maalipinta ja ei sitä nyt oikeastaan juuri osaa sanoa sitä, että mistä kohtaa alkaa vanha alkuperäinen paneelointi ja mikä on sitten sitä uudempaa korvaavaa, että oikein hyvin kohtaavat tuossa. Ja tuosta tuli mielestäni tosi siisti tuosta vanhastakin paneeloinnista, kun sen raappi ja maalas hyvin. Tähän olisi vielä tarkoituksena pistää tämmönen peitekilpi tuohon avaimen reiän kohdalle, että kattelin, että tämä olisi aika hyvän kokoinen ja tyylillisesti aika sopiva, että niitä on jonkun verran tuolla varastossa, mutta tämä valikoitu on riittävän tämmönen massiivinen ja sitten oikein vanhanaikainen ja hyvä patinoitunut kuosi, että ei muuta kuin tämmöisenään vaan ja kupukantaruuvit siihen, niin on oikein sellainen viimeistelty yksityiskohta sitten. Sain tuossa siskon nurkista näin komian veistopiiluterän. On aika hyvä kuntoinen, että tästä saa kyllä ihan kelpo työkalun, kun vähän terottaa ja hiukan tätä voisi puunata tätä terää, kun se on melko lailla pahasti päässyt ruostumaan, mutta siis kaiken kaikkiaan tosi hyvä kuntoinen, että ei ole kohdeltu ihan hirveän kaltoin ja tässä on aika hyvä kuntoinen varsinkin tallella, että tästä saadaan kyllä hyvä veistokirves sitten siihen saunaprojektiin, mikäli siinä tarvii sitten vähän seiniä oikasta. Mitään leimaa tästä en ole nyt vielä löytänyt, mutta eiköhän se siitä löydy, jos semmonen on. Mutta oikein komea ja tämä tulee ihan käyttöön, kun se vaan tuosta saa terotettua. Siitä hirsisaunaprojektista muuten sellaista tilannepäivitystä, että tämän varsinaisen navetan purun hoitava urakoitsijani aikoo tämän homman tehdä lokakuussa, niin silloin varmaan sitten päästään korjaamaan sitä hirsivärkkiä talteen ja kattoon talvea vasten varastoon ja mahdollisesti sitten tuossa ensi vuoden puolella huhti-toukokuussa talven jälkeen niin päästäisiin ehkä sitten pystyttämään sitä tänne, mutta katsotaan, että kuinka se purkuoperaatio onnistuu sitten ylipäänsä, mutta lokakuussa tosiaan se homma sitten alkaisi. Tuota tulevan talven polttopuureserviä on tässä tullut kasvatettua hiukan tämmöisellä purkulaudalla. Olen sitä pätkinyt 2 eri mittaan, että sopii sitten Porin-Matin ja Puuhelan pesää. Tuommoisia hiukan parempia lautoja pistin syrjään, kun en malttanut pätkiä. Niitä voi käyttää vallan hyvin hyödyksi tuossa verstaa remontissa, kun vaikka yläpohjaa laudottaa umpeen, mutta nämä oli kaikki semmoista, että enemmän tai vähemmän oli joutilasta pätkimiseksi ja energiapuuksi. Sitä on tuossa jo jokunen banaanilaatikollinen pätkittynä ja nämä tarvitsisi tästä vielä sitten pistää hiukan pienemmäksi tikuuksi. Ja tuolla on sitten vielä muutamat lankunpätkät, niin saadaan kyllä ihan hyvin näistäkin lisää vielä puuta sitten ensi talveen varten. Ja puutilanne on muutenkin aika hyvä tällä hetkellä, että ei ole hätää. Tässä on tämmönen lavan päälle rakennettu verkkohässäkkä, jossa on pellit päällä ja siinä on helppo välivarastoida tätä ihan pikku pilkettä, että nämäkin piti tuosta nyt saada äkkiä sateelta suojaa, niin pinosin sitten tuohon tämmöistä ihan lyhkäistä pätkää, niin
Sopii oikein mainiosti porimattiin tai vaikka puuhellaankin. Ja täällä on pohjalla sitten klapihommista jääneitä tämmöisiä pieniä paloja, että kaikki on tullut kerättyä talteen, jos on oikeastaan vielä hiukan ehkä tätäkin pienemmät. Että ne menee kyllä hyvin polttoaineena vielä, ei siinä. Mutta on vaikea varastoida, se on se ehkä isoin ongelma. Niin tämmöisessä hässäkässä ne menee kyllä hyvin. Ja nämä sitten tosiaan vielä banaanilaatikoihin tästä, niin saa vähän pienempää tilaa varastoitua. Ja siitä on sitten helppo kantaa sisälle talvella. Siinähän sitä olisi jo jokunen banaanilaatikko täynnä porinmattipuuta. Ne on helppo varastoida tuolla lailla sen verran lyhkästä pulikkaa, ettei niitä oikein pinoa mitenkään fiksusti, mutta tää on ainakin yksi hyvä keino, millä sitten ne saa pieneen tilaan ja niitä tarvitsisi vielä hiukan lisää pätkiä ja naputella, niin saisi sitten noihin loppuihinkin laatikoihin niitä, mutta siitä voi sitten kannella niitä sisään, kun talvikausi sieltä tuulee. Mennäänpä sitten kurkistaan, että mikä tuolla on kasvimaalla ja kasvihuoneessa meininki. Tämä perunamaan kanssa kävi nyt sitten näin ohrasesti, että oikeastaan nämä kaikki naatit kuoli. En tiedä, oliko sitten tämä tosi märkä heinäkuu vai mikä sitten aiheutti, mutta tosiaan kaikki varret kuoli ja perunatkaan ei varmaan siinä kerinyt kovin isoiksi kasvaa, kun tästä on jo useampia viikkoja tosiaan, kun näet tämmöiseksi meni, että enpä ole tästä nyt oikeastaan jaksanut sitten sen kummemmin kaivellakaan perunaa, että kerran tai pari siitä tuli otettua silloin varhaisperunaa, kun nämä vielä naatit oli pystyssä, mutta nyt on enemmänkin nokkosmaa kuin perunamaa, mutta ei se mitään, että ensi vuonna sitten uutta yritystä. Tällä kertaa kävi näin. Mutta kurpitsien suhteen näyttääkin hyvältä, että täällä on vallan komia tämä yksi ainakin ja sitten jokuisia pienempiä niitä täällä siellä täällä tuolla on ja tuossa ja tuolla on päässä yksi. Ja varmaan sitten vielä pienempiä, mutta tuo on komia mikä on tuolla. Täytyy toivoa, että se nyt säästyy sitten kaikilta tuholaisilta. Habanerokki alkaa olla jo niin pelottavan suuria, että jos näistä puoletkaan kypsyy, niin näillä saadaan jo maustettua semmoiset tomaattikastikkeet, että siinä tarvitaan sitten vähintään koko maakunnan palolaitokset paikalle, kun sitä poltetta aletaan sammuttamaan. Vaikka nuo isot tomaatit nyt kanssa epäonnistu, niin ainakin saadaan näitä amppelitomaateita ja nämä on kyllä hyvän makuisia. Alkaahan ne vihdosta viimein täälläkin kurkut kypsymään ja tuolla on ihan jo melko iso tämä, että täytyy toivoa, ettei ne olisi karvaita vaan. Koittanut kyllä kastella runsaasti. Ja tuommoisia kun tuolla perällä näkyy, niin on runsaasti täällä.
vaikka tässä nyt elokuun puolta vielä eletäänkin, niin aika vahvoja merkkejä syksystä alkaa olla ilmassa, että puissa on jo ensimmäisiä keltaisia lehtiä ja päivät ja yöt ehkä vähän viilenemään päin. Eli syyskuu ja syksy sieltä hiipii päivä päivältä likemmäksi ja likemmäksi ja sen mukana sitten ennemmin tai myöhemmin se tuleva talvikin. Ja ei siinä mitään, ihan mukavia vuodenaikojahan ne on, mutta tuo on vaan kun tämä päärakennuksen remontti seisoo edelleen, että ei ole päästy aloittamaan, niin olisi mukavaa, että näitä kelejä sitten olisi vielä jonkun aikaa, että pysyttäisiin siinä alkuperäisessä tavoitteessa, että vielä ennen talvea olisi tuota uutta runkoa ja vesikattoa sitten sille tehtynä. Mutta katsotaan miten käy ja mihinkä sitten taloustilanne venyy. Kaiken näköisiä projekteja ja rahareikiä sitä on, että täytyy sitten priorisoida vähän näitä projekteja. Mutta yksi, minkä aion ainakin tässä seuraavan parin viikon aikana tehdä, on tuo savupiipuhattu, että on mukavampi sitten syksyä vasten alkaa lämmittelemään, kun pysyy kuivempana tuo savupiippu. Ja sitten on nuohojakin maininnut, että siinä olisi hyvä se olla, niin koitetaan se värkätä siihen. Mutta näytetäänpä täältä nyt vähän talon alta tunnelmia tässä, kun vielä joudutaan malttamaan tuon mukavuussiiven kanssa, että tuossa näkyy nyt tuo vanha porstuan lattia tai alapohjan rakenne. Tässä on nyt sitten tämän tupakeittiön alapuolelta ja tuossa tuo kivimuuri, niin se on tuota olohuoneen ja tupakeittiön välissä ja tuolla näkyy sitten uunin perustaa, että täällä on ihan tämmöiset suurtalon perustukset kyllä, vaikka tämmönen vähän jonkun mielestä saattaisi vaatimattomampi pirtti ollakin ja komeet betonipilaritkin on aikanaan valettu, että kyllä tämä tässä kallion päällä Kalliomäki mukavasti seisoo, että ei se siitä ole lähdössä kävelemään. Käydään tässä nyt vielä tämän videon päätteeksi kurkkaamassa vanhoja perustuskiviä, jotka löytyy täältä mettästä. Ne kuuluu semmoiseen projektiin, kun tänne piti tehdä työväentalo ja meikäläisellä oli sitten yksi videokin, jos joku muistaa, kun käytiin jo etsimässäkin näitä kiviä, mutta ei löytynyt silloin, mutta nyt ne on tosiaan löytynyt ja tuollahan niitä onkin. Elikkä tuossa näkyy pari kiveä ja tuosta kun lähdetään katsomaan, ihan selkeä linjahan siinä on, että aika iso rakennus pitäisi tässä kohtaa sitten olla, mikäli se olisi tehty. Tuolla näkyy myös yksi kivi ja sitten sen jälkeen pitäisi olla vielä, että tämä on niin kuin puolessa välissä tuo kivi. Että ihan semmoinen kunnon kokoinen työväentalo piti tähän rakentua, mutta tätä pidemmällä ei sitten koskaan päästy. Jotakin roinaa täällä kyllä on nurkissa, että en tiedä sitten minkä verran täällä oli materiaalia valmiina. Ja tässä on toisen puolen nurkkakiveä ja lähtee tuosta taas sitten tuommoinen linja tuonne. Tässä on varmaankin jonkinnäköistä uunin perustaa, kun näkyy ihan betonia tuossa, että on jotakin muurailtu niin kuin keskellä tätä rakennelmaa. Tuolla näkyy noita, on nurkkakivi tuolla ja välikivi tuossa, että väittäisin, että jonkinnäköinen uunin perustapaikka tämä. Kyllähän täällä on ihan jotain tämmöistä uuninpeltiäkin, että tuossa on nokiluukku. Että onko sitten jotakin pönttöuunin kuorta vai mitä. Ja tässä on joku tämmönen boksi. Ja tuolla on vissiin lisää noita uunin kuoren kappaleita. Aika hyvin ne on tänne jo uponnut maan sisään, että en tiedä minkä verran metalliromua on. Täältä varmaan
metallin paljastimella kyllä voisi löytyä monennäköistä. Jep, tämmönen paikkahan tämä on ja eiköhän se tältä osin on nähty. Mutta kiitos taas kun viihdyit tämän videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla kerralla.